Ihan vitun makeeta. Se on varma tosta. Olen. Kaikki on hyvin niin kauan kun mä en mene tohon missä on liukasta. Se oli jännittävää kyllä. No varmaan. Se oli hyvä kun lähtee liukkumaan, sit sulla on se, että milloinkohan mä pysähdyn. Joo. Silloin kun näyttää korvasta, taas on hyvä. Joo. Oo, aika tiukasti tuo korvasta. Kevyt reikka on hyvä juttu. Vaikka kyllä tääkin vähän painaa. No niin, ripirapi. No. Loppu akku ihan justi. Tossa on kyllä aika syvät kuopat. Päätöksiä herra Kersantti. Joo vittu. Okei. Here goes. Fuck yeah! Vittu sä oot tylsä.